Moi täällä kaikki. Moi täällä kaikille ML Creeper 23 tästä me pelataan Kärrysmodia Jonttu! Jontun kanssa. Jaro, mitä? Kuole! Mä en näkynyt tässä meidän video alussa kuitenkaan, koska sä näyt ainoastaan. Ei aina tarvi näkyä. Nyt mä näyn taas pelkästään. Hei! Illuminatia. Apua moni kamerakin. Okei. Älä nyt lyö! Mun kamera! Mä tein sitten sellaisen, että se ei sitä voi liikuttaa mitenkään. Testataanko? Tietenkin sä liikutat sitä. No otetaan staattinen kamera. Sä liikutat sitä syskonilla. Mä en pysty liikuttaa sitä. Pudi! Mä pysty liikuttaa. Moi. Moi. Apua! Ampuisko tota päätä? Mä en vaan tietäis. Miksi tapoit muut? Mä sanoin, että ei tapeta. Se olikin eka tappo. Nyt saa lopettaa tapamisen. Mitä me tehtäis? Ei tapeta kuten toisiamme. Okei, sopiiko, että ei käytä enää vändejä? Mun servu. Sä tapat mut siellä koko ajan, jos me käytään vändejä. Mä tiedän kyllä se. Ja käytä koko ajan mukaan kersitaikoja. Et lopetaan nyt ei vändejä käytetä. No onks pakko? No koska? Sä tapat mut sen liikaa, sitä video menee ihan pilalle. Ja se vahingossa siitä johtuu myös se, että missä vahingossa ja mä sanoin, että just tän takia mulla käy esimerkiksi niitä vahingossa sammun tätä videon vahingossa pelkä kaiken. Missä painat töötä? Ja vahingossa jos painan öötä, niin just sen takia kun sä... Mä tuon sulle lähemmäs. Tule jos sieltä tipsii! Kuinka lähellä se on? Oh vitsi, mä tapan tuo. Mä vihaan noin. Voi pojat! Mitä? Au! Oh. Kuka se oli? Tinki vinki pinki pinki tipsi tipsi la. Ja yksi vielä. Arvaa kuka se on? Pai. Ei vaan! Po. Teletubbies. Älä nyt ammu tätä. Headshot! Vitsi huti, se pää oli ihan iso ja hämäävä. Nyt mä ammun sitä. Oot, kadutiks se? Nyt mä ammun sua! Tuu tänne näin. Poisa mustakin mielisairas. Mä sanoin, että älä tapa mua. No niin just täällä ammu. Satu No sitten älä tapa mua. Nyt vändit pois. Me ei enää käytä vändejä, uskon jo. Nyt ei saa käyttää vändejä. No. Kaikki lopettaa. kaikki vändit lasketaan ihan joka Okei, ikinen. se on vaan yksi asia. Ei. Mene Tapan pois. sut. Muuten. Okei. Mä luulen, että sä käytämässä vahvaa vändiä muhu. Mä luulen, että sä käytämässä muhu sellaista supervändiä. Lopetaa. Niin just. Tapa itteni sitten. Sun lähellä kuitenkin. No en mä tapa itteni. Au! Mä en tiedä, mitä sä oot sun lähellä? Mitä vitsi, mä luulen, että mä olin katolla. Koititko sä tappaa mua, hä? Mä luulen, että mä olin tuolla talon katolla. Ja sitten me istuin sun viereen. Älä nyt tee! Niin just. En mä yrittänyt tappaa ees sua. Mä ainakin varppasin tai jotain sellaista logia. Sulla on 3 helaa. Katso, sulle niitä vitsin helttipalloja. Nyt se lopettaa. Tule jo tänne kameralle. Ei tarvi, kun sä aloitit töitä. Niin, mutta voisiko tehdä jotain nyt ihan ikään kuin koko ajan vaan pelleillä tätä, niinku tapeta toisiamme. No pelleily on hauskaa. Ei tapeta toisiamme. Okei, au. Ja kukaan ei saa myöskään vahingoittaa toisiaan. Niin just. Ja sitten myös sauvat. Ei saa. Joo, ei mulla käytössäkään. Muista, joka ikinen sauva. Oli sitten vaikka se punchi, se lasketaan. Voisiko tehdä sellaista... Oi,
Voit sä lopettaa tuo? Joku vändit... Ei vändit, vaan siis nää rollercoasterit on sairaan hauskoja. No miten tää toimii? Mun tää on kyydittää. No voit sä pysäyttää se? Ja sit tapoit mut! Minä saan tappaa sut kerran. Ei, se ei ollut tahallinen tappo, se olikin proppitappo, en se minä ollut. Se lasketaan proppi. Maki tuu kyytiin, vaikka täällä pohtuu monta pelaajaa. Ei, kun sä maut sinne taakse vaan. Sä pääset vaan taakse. Noniin. Apua, mä yritän päästä. Vitsi! Mene nyt tonne taakse! Se yrittää, mutta sä tönit mua. Antoni. Tönit! Jumala, tää lakaa. Nyt sä tapuit taas! Nyt mä saan oikeesti tappaa sut. Toi oli tahallinen prop-killi. Ei ollut itse asiassa. Oli. Sä et tullut kyytiin. No sä vajot mun päälle, mä oon just hyppäämässä kyytiin. Se mun lagaa vähän. No, mene. Odot vaikka, mä varmistan, että mä vielä pysyn kyytiin. Noniin, aja sekin. Tää lagaa liikaa. Mulla ei. Mun vähän väliin lagaa. Mut suut me mennään taaksepäin. Me mennäänkin taaksepäin. Se jääty. Jottu. Joo. Kato mitä. Ei! Älä nyt mene häkkeri minnekään. Oh my god, mitä tappaa se on häkkeri? Okay, let's do this. Apuska päällä. Täältä häyt luoteet häytiaseeseen. SMG ammo 300. Nyt toi. Mitä vitsiä sä teet? Ammun häkkäreitä. Onks toi ihan oikeesti NPC? Se ei oo elävä. Se on proppi. Tai radicalli tai mikä. Tää vitsi taas silmät on kii. Ja vai jokka, no vähän kii. Mitä sä heit? Sä pääsit demoni pakoon. Kato. Sä nehi. Hei, tää on sun juttu. Mikä? Yes. Näytä. Sä tykkäät tästä. Nyt turpakki. Mitä sä teet tosi? Sais hävetä. Kohta videot se kohta sais uploadata YouTubeen sun takias. Ja se sun kanava hylätään. Ei sitä voi itse asiassa tietää. Oli yksi... Itse asiassa ei hylätä. Ei. Jaa. Mä liikun yhäkin. Oh my god, mä otin 5 lämää. Ja mä oon jumis veden alla. En enää. Älä kirjoita konsoleen SV-alvitsits. Siis mikä? SV-cheats 1. Noin. No kaikki tiedään tuon, mä saan häkkit. Joo, nyt sä pystyt. Nyt kod. Sitten et mitään kodeja laita. Me siis aktivoitunut. Kodit on... Niin kun sun pitää ite kirjoittaa se siis. Mä en pysty. Jaa. Mä pystyn. Mikä se olikaan? Et pysty kattoo. Mikä se olikaan, et pystyy kattoo kaukaa? Third person. Just se. Mut third person ei oo häkki. Tässä pelissä. Ja Team Fortress on häkki, mut tässä pystytte käyttää sitä aina. Mulki on nyt third person päällä, se on vaan Team Fortress häkkissä. Jos sulla on Team Fortress, silloin se on outosti häkki, joka ei oo järkevää. Mutta oli hirviöt! Hei, laitaanko tää zombeja se niinku se... Mitä mä sanoin toisten tappamisesta? Ja vändeistä! Ei oo. Ihan varmasti oli vändi. No mun saa movilla. No silti. Nyt tuli tää noin vitsi. Okei. Tehdäänkö niin, että me oltais niinku, että tää on zombi. Vitsi, mulla rakettimoottori ihan päällä. Mikä olikaan? First person. First person? Sekään ei oo häkki. No first. Ei, mut silti mä en halua kattoo itteeni kaukat. Hei, tule tänne lähelle. Tule tänne, koska... Tänne, okei, eli ei me mitään animaatiot nyt halutaan. Ja vaan niinku tapellaan zombeja vastaan. Okei.
Joo, yritän laittaa tonne kauan. Hei, onks sulla sellainen modi, jossa pystyy NPC-spawnereita? Ei varmaan. Joo, mut kato, me saatiin kaveri auttamaan meitä. No odota, mulla vähän lakaa kärrys mod. Odota, mä en näe mitään. Tosain! Siinä videossa ei edes näy mitään vielä, koska mun kärrysmod jumittuu vähän. Se on vasemmalla puolella. Tää kärrysmod jumittuu vähän, tässä lukee ei vastatella. Okei, nyt tuli spy. Mitä yritetään spy? Se on meidän kaveri. Siis onks sulla NPC-spawnereita? Ei. Mä otan kopiot. No niin, Spite, tulkaa auttamaan. Vitsiä! Tää on maailman vammasin juttu, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ei se mitään järkeä nää vammaisia. Kato nyt niitä. No mitä nähnyt ikinä näin vammaisia asioita? Kato nyt. Pitääkö rikkoa? Ne muuttuu niinku ihan vaan niinku... Okei. Me piti tästä zombeja vastaan, et muistaa. Tunne niitä zombeja, toi on meidän bailaaja. Kato nyt, sinne lentää. Sinne lentää meidän bailaaja. Kato nyt, kato. I believe I can fly. Se rikkoit sen taas. Äipä! En jaksa, aina sit bailaimassa. Se airdanssaa. Niin mä keksin mitä mä tänne laitan. Tän meidän avuks. Tiedätkö mitä mä keksin? No? Mikä me avuks? No. Holy shit, those zombies, fuck. Die! Haluuks sä mukaan zombeja? Mähän sanoin, että mä haluun zombipelui. Mä haluun tapaa zombeja jostain. Mulla on pyskanis zombis. Ei antilloneja! Ne ei oo zombeja, no alienei vähän niinku. Silti löytyy alienista zombeista. Siis ihan vaan zombie. Mä en puhunut antillon kardeista. Näitä on ihan liian pitkä aika tappaa. Tai sitten pitää käyttää vändejä näköjään näitä vastaan sitten. Ei saa. Miks? Unoiks sä? Mä tarkoitin, että vändejä saa käyttää toisia pelaajia vastaan. Vaan hirviöt vastaan. Ei, mutta toi sun vahingossa kaveri. Mun hiirit se saapuloituu. Toisia pelaajia saa käyttää vändejä, mutta hirviöihin saa. Mikä Forbe Fire oli? Miks mun hiiri nyt saapuloituu? Varo! Maan alle! Mä pelkästään se räjähtäis. Oi, Forbe Fire, ehkä ei sittenkään. Ollaan tähän normi zombeja, eikä noita jättiä. Ne ei oo jättejä, ne on headcrabeja. Mä en huomannut, että sä laitat näitä jo. Ei saa lentää! Ei saa lentää! Älä laita näitä, laita ihan zombeja! En mä nyt mitään normaalit zombeja haluu. Laita jo! Miten vaikeeta? Mä haluan myös headcrabeja. No vois laittaa kuitenkin normi zombeja ja normi headcrabeja sitten. Nää on normaaleja. Nää on poisoneita. Ja noi on oikeastaan vaarallisiakin. Vai ne vois tappaa. Vois laittaa normi zombeikin. Noi on fast zombeja. Ei kiinnostaa. Puhun noista zombeista, mitä mä just äsken laitoin. Et ikinä voi tehdä mitään. Varo, manalle nopeasti. Manalle! Ei saa lentää! No kun nyt tulee se... Ei vändi pois! Mä sanoin, että tää on hirveästi kattonut sitten. No ei nyt. No vähän vaikea näitäkin vastaan. Mä sanoin, että ei näitä, on ihan normizombeja. Oot sä vammanee? No joo, kyllä ihan sairaan helppo tappaa. Mut silti mä puhuin normizombeista, mitä mä oon laittanut. Mä sanoin, että sä laita fast zombie. Holy fuck, sä laitatko mun taakse, eiks niin? Mitä noin varppaa mua tee? Yrittää vähän jakkamäitä, tätä crowbaria. Älä laita noita poisoneita nytte! En laittanut, kun mä laitoin vahingossa poison zombiin. Älä laita niitäkään! No oikeesti, niillä on toi 300 hellas, mä oikein muistaa.
No se on silti zombi. Mut se mä sanoin normizombi. Varus takana headcrab. Tänne menee yksi. Jos on poison headcrab, se on ärsyttävää, koska ne menee aina tulee nurkan taakse, että ne hyppää sun kimppuun. Oikeesti ne aina menee, yrittää ampua yksi hela. Mutta mä saan kohta täydet helat, niin, koska no tekee siltä, että sulla tulee yksi hela, että jos joku sun kimppu hyökkää toinen tyyppi, että sä kuolet siihen. Ja se on siis ärsyttävää. Ja ne myös, niillä on aina tapana mennä nurkan taakse. Hei! No ei noita! Ei! Laita vaikka... Arvita olisi hyödyllisempää laittaa. No. No vaikka yksi medikki. Kaksi, no mitä väliä? Te jäätte paikoilleen! Katso, ne on samannäköisiä! No veljeksi. Varus. Joo, ei oo kato tarkkaa, ei oo ihan samannäköisiä, no toisella on vähän erilaiset naamatekstuurit. Toisella on SMG, kombinet kielletty. Kuka niin sanoo, että tää on mun servu? Mä puhuin zombeista, tiedätkö vaan sekin. Toisella on puistoli, toisella on tuolla konekivääri. Oikeesti, voit ottaa vaan zombeja. En halua pelkkää zombia. Miksi jos mä en olisi puhunut oikeastaan mistään zombeista, niin tää jos nyt näin tylsää tää servu. On kombinetkin ihan ok. Mutta ne on pahempia kuin ne on ihan oikeesti. Ne on monta kertaa pahempia kuin ne on zombi. Ja sitten jos olet Striderista on niinku vaikea tuhota, pitäis niinku käyttää raketinheitintä. No. Haluatko sä Strideri? No en. Ai sä haluat? Sano en halua! Ups. Mä kohta enää ikinä pelaa sunkaan tätä peliä. Ei nyt tarvii ragea. Kyllä rageen. Sä teet riiatoi taas. Pilaat tää YouTube-videon. No et säkään itseasiassa mikään pomo. Vihoinkin asuu. Se tuhoutu. No nyt lopetat noiden kompineiden spawnista, mä ammun sut oikeesti. Mä pystyn itseasiassa muuten bännätä sut täältä servut. Miksi sun kukaan pitää tehdä sellaista, että meidän haluaa? Tahalleen. Sä et ottaa servun pomo. Mutta onko se pakko arvostaa? Mä tuostuin sunkaan pelaamiseen ja nyt näin sä kohtelet mua. Ja näin sä kiität mua, että mä tuostuin sunkaan pelaamiseen. Ja mä justiinsa itseasiassa sua autoin tekemään videoita. Joo, mutta näin se niinku, no kuitenkin mä tuostuin myös, mä en vähän aikaa niinku pelaan sunkaan ja itse sä näin sä kohtelet mua, kun mä pelaan sunkaan vähästä aikaa. Ei, sä pelasit mun kaille. Niin, mutta sitä ei lasketa periaatteessa, koska mä en oo, se oli vaan 2 pelailua yhteensä. Ei tuu kattoo, täällä on meidän kaveri. Jos, no taas toi vitsi. Miksi sä laitoit näitä? No, kilttejä. No tollasia kohtaa vaan, tollasta oikeesti, tällaisia kohtaa voi yhdessä vaiheessa siinä pelissä. Oikeesti, ja tää ei oikeesti tee mitään, se vaan kuolee siinä kohtaa, siinä pelissä. Oikeesti mitä siinä peli Half-Lifeissa tulee on nämä tyypit. Tämä ihan normi vorticountti. Mitä kombineet niinku yritti orittaa noita vorticountteja, ja tää on se tulos. Tää olen se tulos, miksi ne nää. Kato. Niin tää hirviö tässä on se tulos, kun ne yritti orittaa noita tällaisia normihirviöitä. Et tää on se, mitä ei pitäisi laittaa, koska oikeesti siinä jutussa ne ei tee mitään. Ne vaan on siinä ja se kuolee. Ne tapettiin. Voisiko mä tehdä jotain niinku animaatiota tai sen tyyppistä? Eikä näitä NPC-spavnauksia. Tapoit ton. Poista kaikki se, mitä sä oot laittanut tänne. Ei täällä oo enää mitään muuta. Okei, älä... No ei me mitään animaatiota ainakaan jaksa. No, tehdään joku sellainen tarina. Ei kuitenkaan tarvitse vitsi koko ajan tästä NPC-juttua. Okei. Jos sä ei tapeta toisiasta koko ajan. Sovitaanko, että ratsasti hevillä? Hevillä. Voi jumala, mä mun hevi kohta RPG:llä. Juokse Hevi, juokse! No niin, nyt tulee RPG kuule. Menette!
mene! Toivottavasti toteutui. Auttako? Ei, kiitos. Voisiko pelillä näillä vitsin radgolleilla? Ei mitään seksijuttuja muista. Team Fortress radgolleilla. Ei oo pakko TF. No, jollain radgolleilla. Apua. Käärmät varmaan taas menee ei vastaa tilaa. No niin, häipyhän se ei vastaa tilaa siitä. Laitetaan tähän tällainen vitsi. Solttu. Ja sitten se tappaa sut. Noista. Mitä? Scout! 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 Kato, Scout tippuu. Hetkinen. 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 Noin. Ja sitten paikalle tuli Silver Surfer. Ja arvoin, tapahtuu tämä tappaseen. Apua, Silver Surfer, tapan se. Sä vahingoitit mua! Älä. Se ei ollut tahallinen. Ei saanut vahingoittaa! Se ei ollut tahallinen. Ois varuvoisi Se oli järpeä. tahallinen. No niin, mä ammun. Sitten mä ammun suossa voikin, se on tahallinen. Ilke. Säkin oot. Sä oot monta kertaa ilkeämpi oikeastaan. Mitä sä taas teet? Tää on näitä. Mä taidan näytä jossain. Mä osaan tehdä ton paremmin kuin sä. No niin, nyt vaan heitetään ne. Au! Mitä? Nyt Radgold rupes... Sä tapoit! Se oli Radgold. Ja se oli vahinko. Sä sanoit sama propkillissäkin, että saa tappaa. Se oli vahinkokilli, muistat sä? Sä sanoit sama propilssakin. Et sulla ei mitään oikeuksia tappaa mua, jos mä en saanut silloin tappaa sua. Häpeä. Häpeite. Häpeisit itse enemmän. Hei, voi sillä vihreällä oli toi vitsin... Mikä vihreä se muoto oli sillä vitsin... pääosassa? Mikä oli se vihreä se vitsin... outossa antenni? Mistä mä tiedän? Spavnaa se vihreä teletappi. Mein head grab. Moi. Miten menee? Grab! Ei errori, mä rakennan kohta sulle. Mä en laittanut mitään erroreja. Miksi se oli errori? Se oli tällainen ihan suora. Suora. Kuole. Älä nyt puu tohon. Mammus on päähän varmaan noista. Mitä? Hello? Is it me you're looking for? I can see Itse kun sä poistit! I can see your eyes. Ei saa olla erroreja. En mä laittanut erroreja! Täällä on errori ilmassa, että mä en pysty poistamaan edes. Nyt mä en mitään erroria enää. Ai, tässä on errori tässä vitsi ilmassa. Missä sä oot? Täällä ylhäällä, pinnan päällä. Tässä, eikö se ole errori? Ei. Se on ihan varmasti. Ei oo. Ihan varmasti, jos sä nyt valehtelet, niin mä oikeesti tapan sut. Ei oo. No mikä siis sit on? No en mä näe ainakaan sen mitään. Ai tässä. Niin. Ihan varmasti. Joo. Okei, mä voin antaa sulle kunnon kyydi. Heppä. Oi. Mitä vitsiä? Mä antaa sulle kunnon kyydi. Pitikö? Mä oon auttanut sua. Ja nyt mulla taas. Apa. Mikä sitä? Oh my gosh, mä haluan tulla kyytiin. Odota. Odota! Kohta mä teen. No sit odotat mua. Dead. Tuskee dead. Oh my gosh, lentääks tää oikeesti? Ei, tää ei lennä kunnolla. I can see your eyes.
That you're gay. Ja tässä on tykki. Hui. Nonttu. Flying boat 5/5. Ei se sillä lennä. Katsotaanko? Ne kaikki aina lennä. Joskus saadaan lennä. Jotkut osaa tehdä sellaisia lentäviä, mutta aina ne ei aina lennä. Mutta toivottavasti toi lentäisi. Sillä välin... Ping. Shut up. Bing bang. Ei! Mun suojapalloni! Onks tässä muuten vitsin Wire-modia tässä vitsin servussa? Viramod. Niin. Ei. Ja siis meidän omenoissa laittamaan Wire-modia. Se olisi yksi tärkeimmistä tutuista. Mä ohjaan tätä. Oh my gosh, miten täällä mennään ylös? Pitää katsoa miten täällä mennään ylös. Eli siis FC, Trust, AD, Strafe, Arrow. Raketti! Kuka tahtoo raketin kyytiin? Ei kiitos, kato mitä mulla on. Okei, moikka! Tää mitä mulla on. Et sä näit Mitäs? mitä mulla on. Sulla on helikopteri. Black Shepherd. Helikopteri. Tää nimi on Black Shepherd. Nyt silti se on Se helikopteri. on lähellekään helikopteri, usko joo. Se on helikopteri ja lentokone. Ei tässä on taskulampukin. Din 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 din. Älä seuraa mua. Arvita pitkä tää video kestänyt. Poista kaikki mitä sä oot laittanut. Voistin jo. Arvita pitkä video kestänyt. Joo. Kohta puoli tuntia. Ok. Aika pitkä Gmod video. Kannatko me lopetella jo? Kyllä, 27 minaa aika paljon. Tulepas tänne. Tule! Tässä videossa kohta kestää ikuisuus uploadata. Nyt tänne. Tule! Saanko mä nopeasti Jos se on tappaminen mä... Ei. Nyt mä saan tappaa sut. Jos sä vaan kerket. Mä saan silti tappaa sut. Au. Noin, vihoinkin. Ja nyt kameraan sieltä. Nyt me ollaan taas tasoista. Nyt tule. Tänne. Heti. Aina mä en näe. Oho. Tule. Ja muista jos sammut mut, niin mä suutun. Tule jo tänne. Hei. Nyt te poistoi ja tänne sieltä. Onko tää niin söörä hauska? Mitä mä sanoin tollasesta? Nyt tänne. Video pitää lopettaa, et sä ymmärrä. Okei. Okei. Pilasit sä näkyt siinä? Okei katsojat, tää video oli tässä. Ja miksi sulla on toi tulkan? Kuitenkin tää video oli tässä, ja mä en tiedä me nähdään mikä video on seuraavassa kyseessä. Mikä video mä kuvaan. Ei pitää! Mä saan tappaa sut. Sä pilasit meidän videon lopetuksen ensinnäkin. Ensinnäkin sä menit pilaamaan videon lopetuksen. Ei sitä itse asiassa pilattu mitään. Sä pilasit sen. Kyllä säkin oot kerran pilannut mun lopetuksen. Ei se ole varaa kostaa. Varakosta. Kuitenkin, tää video oli tässä. Mä en tiedä missä me seuraava kerran nähdään. TF. Ei se lakaa liikaa. Ihan lakaa. Lakaa. Jollei minulla lakaa, niin ei sinulla ei Jori meni Se lakaa taas prosessissa. kuvausjutun. Ja kuitenkin me nähdään seuraava kerran jossain. En mä tiedä vielä en oo varma. Ehkä TF:ssä. Tai Minecraftissa tän kanssa. Eli tää oli MR Creeper 23. Ja nyt tää kusiainen rupee aloittaa mua. Mä en uudestaan suostu aloittaa. Mitä? Mä en uudestaan suostu aloittaa. Kuitenkin. Mä menen plasseessa. Ja tää video oli tässä ja nähdään. Heippa.